Moi. Yli viisi kuukautta sitten lokakuun seitsemäs päivä Hamas aloitti Gaasan soda. Nyt tuhansia palestinaisia siviilejä on kuollut Israelin pommituksissa ja Gaasassa vallitsee humanitaarinen hätätila. Olen vähän samaa mieltä kuin eräs ulkopoliittisen instituutin tutkija, joka televisiossa arveli, että Israel meni Hamasin ansa. Joka tapauksessa tällä hetkellä Israelin pitää, sen tulee edistää humanitaarisen avun pääsemistä Gaasaan. Ja Hamasin pitäisi, tulisi suostua Katarin ja Egyptin välittämään tulitaukoon, parin kuukauden tulitaukoon, johon liittyisi panttivankien vapauttaminen ja vastaavasti palestinaisvankien vapauttaminen, kymmenkertainen määrä Israelin vankiloista. Näin säältäisiin tappaminen välittömästi loppumaan. Ukrainassa jatkuu Venäjän brutaalia rikollinen hyökkäys ja jatkuu lännen surkeus, kun se ei pysty riittävästi toimittamaan välittömästi Ukrainalle sotilaallista apua. Ei siis unohdeta Ukrainaa. Nyt on torstai kello on noin 13.30. Lehtitietojen mukaan huomenna hallitus julkistaa esityksensä laiksi, jolla pyritään vastaamaan siihen tilanteeseen, että Venäjä lumien sulattua puskisi satoja, ellei tuhansia niin sanottuja turvapaikanhakijoita Suomen maastorajalle. Tavoitteena on siis ennaltaestää tai viime kädessä estää näitä henkilöitä saapumasta Suomeen ja hakemasta kansainvälistä suojelua. Tähän hankkeeseen liittyy huomattavia, suuria käytännöllisiä huolia, ongelmia ja valtavia oikeudellisia huolia. Nyt julkisessa keskustelussa oikeudelliset asiantuntijat, nuo professorit ja kansalaisjärjestöt, voivat pyöritellä ja teoretisoida ja sanoa, että kansainvälisten sopimusten mukaan Suomella ei ole oikeutta edes tällaisessa Venäjän hybridihyökkäyksen tilanteessa, jossa se pyrkii Suomen kansallisen turvallisuuden ja koko Euroopan ehkä turvallisuuden heikentämiseen, että Suomella ei ole tässäkään tilanteessa oikeutta estää näitä Venäjän puskemia ihmisiä, hakemasta kansainvälistä suojelua. Näin voivat teoreetikot ja kansaisjärjestötoimijat pyöritellä ja teoretisoida. Mutta, huom, mutta, meillä poliitikoilla, hallituksella ja eduskunnalla on velvollisuus, velvollisuus varautua tällaiseen Suomen turvallisuutta uhkaavaan tilanteeseen, sen ennaltaestämiseen ja viime kädessä sen estämiseen. Me emme voi siis tyytyä siihen, että pyörittelemme kansainvälisiä sopimuksia ja teoretisoimme asiasta. Siksi hallituksen ja eduskunnan on toimittava ja kyseessä on siis Suomen ja jopa koko Euroopan turvallisuus. Poliittiset lakot valtavine vaikutuksineen jatkuvat Suomessa. Ne johtuvat siitä, että ammatysliike ei halua sopeutua siihen, että Suomi on parlamentaarinen demokratia, jossa eduskunnalle kuuluu lainsäädäntövalta myös työmarkkinoita ja työelämää ja sosiaaliturvaa koskevassa lainsäädännössä. Tämä sopeutumattomuus tietysti juontaa juurensa siitä, että aikanaan Suomessa näitä asioita valmisteltiin kolmikantaisesti ja eduskunta taas sopeutui siihen, mitä työntekijä- ja työnantajajärjestöjen kesken oli sovittu. Se ei ollut ollenkaan huono systeemi, päinvastoin. Ja annan kunniaa molemmille osapuolille. Mutta silloin kun oli lisää jaettavaa, talous kasvoi, oli helpompaa tehdä tällaisia yhteisymmärryspöytäkirjoja tai sopimuksia. Mutta nyt, kun talous ei kasva, nyt kun velkaanutaan, nyt joudutaan puuttua olemassa oleviin etuihin, ja siinä ei valitettavasti ole mahdollista palkansaajärjestöjen kanssa päästä sopuun. Tähän on nyt tullut kaksi uutta näkökohtaa. Ensinnäkin lakkon ulkopuolella olevat yritykset ovat luonnollisesti keskeyttäneet tuotannon, kun ei ole ollut edellytyksiä sitä jatkaa, kun ei saada varaosia tai kun ei tavara lähde eteenpäin. Tähän liittyy kiista siitä, onko työnantajalla velvollisuus maksaa seitsemän päivän palkka. Nimittäin velvollisuus on, ellei tämä lakko, mitenkään siis se ulkopuolinen lakko, liity sen yrityksen työntekijöiden työehtoihin ja työolosuhteisiin. Nyt ammattiyliike sanoo, että on maksettava, koska ei liity. Ha. Vielä pari päivää sitten ammattiyhdistysliike sanoi, että nämä 7000, jotka lakkoilevat, ne lakkoilevat kaikkien suomalaisten palkansaajien puolesta. Ja nämä hallituksen uudistukset uhkaavat kaikkien suomalaisten työehtoja ja työoloja. Ja sen vuoksi nyt AY-liike panee nämä keihän lakkoon. Niin se muuttuu. Toinen uusi näkökohta, joka on ollut mediassa esillä, on se, että koska työnantajat lobbasivat ennen vaaleja ja saivat omia puumerkkejään hallitusohjelmaan, niin on ihan oikein, että nyt vaalien jälkeen ammattiysliike uhkaa maata taloudessa katastrofilla, ellei hallitus ja eduskunta taivu niiden tahtoon. Tämä on aivan järjetön argumentti. Miksi? No siksi, että ennen vaaleja lobbasivat sekä työnantaja- että työntekijäjärjestöt omien intressiensä ja tavoitteidensa puolesta. Mutta sitten oli vaalit välissä. Ja kansa äänesti niin, että maahan tuli porvarihallitus. Ja tämän yrittäjäystävällisen hallituksen ohjelmassa näkyy enemmän yrittäjien ja elinkeinoelämän näkemykset. Niin miten voi rinnastaa yhtäältä sen, että kaikki lobbasivat ennen vaaleja ja kansa ratkaisi, että paremmin kuuluu yrittäjän ääni? Tämäkö nyt sitten oikeuttaisi muka palkansa järjestöt uhkaamaan maata ja osin jo toteuttamaan sitä, että maata uhkaa? taloudellinen katastrofi, joka tulee kalliiksi kaikille suomalaisille, tietysti myös suomalaisille palkansaajille, joita suomalaisista on enemmistö. Lopuksi, ehkä ihmettelette, mikä on tämä paperi kädessäni. No, se on Helsingin sanomien juttu 7.3., jossa kerrotaan, että korkein oikeus päätti, että enää ei esimerkiksi murhamiestä saa vangita pelkästään sillä perusteella, että häntä epäillään murhasta. Pitää erikseen osoittaa, että pelätään, että hän joko karkaa tai jatkaa rikoksiaan tai sotkee todisteita. Siis toisin sanoen, jos miestä epäillään vaimonsa murhasta sen jälkeen, kun hän on lyönyt vaimoa puukolla kylkeen ja se on jäänyt kuitenkin yritykseksi, niin tätä murhayrityksen tekijää ei saa vangita ellei ole näitä erityisiä edellytyksiä. No se on varmaan kiva, että sitten kun mies odottaa vapaana sitä oikeuskäsittelyä, niin vaimo törmää häneen vaikkapa kotikadulla tai lähikaupassa. Miten tällaista typerää päätöstä voidaan tehdä? Ja tämä siis koskee vain niin sanottuja ylitörkeitä rikoksia. Eihän lievemmissä tietysti nykyäänkään saa vangita ilman näitä erityisiä perusteita. No se on mahdollista siten, että korkein oikeus otti huomioon Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen käytännön. Mulla on politiikassa sellainen lähtökohta, että asetun mieluummin laillisen yhteiskunnan, uhrien ja selvit rikoksen selvittämisintressin kannalle kuin sen rikollisen tai epäilyn rikollisen kannalle. Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa on näköjään päinvastainen periaate. Moikka! Ai niin, mun piti sanoa vielä yksi asia. Euroopan parlamentissa, jossa on totta kai sanavapaus, Demari ja tanskalainen vasemmistomeppi katso aiheelliseksi puuttua Suomen sisäisiin asioihin. Sanottakoon nyt hyvin selvästi, että tälle demarimepille tai vassarimepille ei kuulu tipan tippuria Suomen sisäiset asiat. Moi uudelleen, moi!